No, me ollaan oltu yhdessä kohta 30 vuotta. Ei se ollut mitään rakkautta ensisilmäyksellä. Mutta kasvettiin yhteen. Perustettiin perhe. Ja nyt ollaan tässä. Jos sä, Kati, haluaisit sanoa jonkun kiitoksen Ristolle, niin mikä se olisi? Kiitos siitä, että tajut käyttää bonusveitä. Tee verkko-ostokset Bonuswayn kautta, niin saat aina palkkioksi rahaa tilillesi.